Hei, nyt kerron pitkästä myyntikampanjasta, joka alkoi jo jaksolla 14. Se vie meidät upeaan uuteen Hotelli Saimaa Holiday Inniin ensikesäisenä viikonloppuna. Tämä elämyshotelli sisältää monenmoista erikoista ja hauskaa. Sekä meille aikuisille että myöskin lapsille. Vai miltä kuulostaa lapsille tarkoitettu iglusauna lämmitetyillä lauteilla ja tietenkin TVkin on siellä mukana. I'm standing now, waiting for my time to be all that I can be. It's so easy to forget, life is in my hands, and I can change it if I want. Nothing's impossible no more, if you only dare. If you dare to dream, if you just believe, you can make anything come true. You dare to dream, trust in what you feel, and create something real, changing your destiny. Then nothing's impossible if you dare to dream. Everything must start with two empty hands. That's just the way it's got to be. Things are gonna grow. Tee oma tavoitteesi ja lähde viettämään kesäinen viikonloppu upeaan uuteen hotelliin Saimaan kauniisiin maisemiin. Lisätietoja tästä kampanjasta saat omalta tiimin vetäjältäsi.